säg att man har gjort tosiaan. Ei! Ei jumakautta, mä tiesin, että jotain jäi nää. Jännittää. Tää katto tulee mukana. Siis oikeesti. Kato nyt tota. Tuleeko se katto mukana? Ketä? Hei, joku tulee pitää tuosta aasista kiinni. No, se on pidempi mies. Mahdutti. Tai siis jostain pidettiin tuosta alusta. Tiedätkö? Pitääks mun maksaa tästä tilosta jotain? Ei. Jos mä pidän tästä vähän joo. Tälleen. Sanoin. Pidä! No, vedä. Ei jumala kautta, jäin kanssa. Haluatteko sä tietää, mitä mä tänään teen takaa?